Dialogitulosten perusteella voidaan sanoa, että opiskelijoista 3/4 työntekijöistä 90 sanoo, että työteho kasvaa, kun ne saa itse valita työn tekemisen paikan, eli jos ne saa niin kuin tehdä tämmöistä liikkuvaa työtä. Onko se niin kuin totta vai kuvitellaanko me itse, että me ollaan tuottavampia, kun me ollaan vapaina? Vain vanhimpana aloittaisin ihan omasta kokemuksesta, niin mun mielestä se on justiin näin, että me ollaan tehokkaampia, kun työ on liikkuvaa, voidaan valita, missä se tehdään, koska silloin sen oikeasti suunnittelee paremmin. Ja siitä mulla on kokemusta siitä ajalta, kun mulla oli pieni lapsi, jolloin mulla oli mahdollista tehdä etätyönä ja työpaikalla, ja mä jouduin suunnittelemaan sen tosi tarkkaan, sen päivärytmin. Ja nyt, kun mulla on vähän työelämä muuttunut ja mä oon liikkuvampi, niin mä suunnittelen sen kyllä paljon tarkemmin ja paljon semmoista turhaa sälää jää pois. Ja mä uskon, että kaikki muut ihmiset käyttäytyy ihan samalla tavalla tässä suhteessa. Eli siis toisin sanoen silloin, jos sitä vapautta annetaan, niin se myös vastuu automaattisesti niin kuin tulee sulle paljon enemmän, etkä sä jää niin kuin tavallaan odottaa tumput suorana, että milloin se pomo tulee sanoa, että mun pitää tehdä jotain. Joo, kyllä mä sanoisin, että se näin on, että jos jotenkin se vapaus ja vastuu tuntuu siltä, että jos sä saat sen vastuun, niin, tai jos sä saat sen vapauden, niin haluaa myös niin kuin ansaita sen niin kuin mahdollisuuden siitä, että sit sä teet niin kuin töitä enemmän ja sitten jotenkin se, kun se ympäristö voi itse valita, niin sitten sä jotenkin ammennat sit ympäristössä sen kaiken, mitä sä voit saada ja olla tuottavampi. Toisaalta sitten musta tuntuu usein siltä, että jos meille annetaan vapautta ja vastuuta, niin sitten se myöskin johtaa siihen, että me ollaan kauhean velvollisuuden tuntoisia. Että me nyt minun luotetaan, että minun pitää tehdä tosi paljon ja se ehkä osalla meistä menee sitten vähän överiksi myöskin, että se etätyö tarkoittaa oikeastaan sitä, että vielä työpäivän jälkeen tehdään sitten kotona ylitöitä ja sairauspäivästä tuleekin oikeasti etätyöpäiviä ja monella se myöskin lähtee vähän lapasesta. Ainakin mun kokemus toimittajista on vähän sellainen, että sitten ei osata lopettaakaan kotona, että siinä pitää myöskin osata laittaa stoppi sille niin kuin kuinka paljon sitten lopulta tekee. Et ei se niin kuin, tuottavuus ei lisänny aina mitä enemmän tekee. Jos jossakin kohti niin kuin tulee niistä työtunneista se raja vastaan. Varmaan siinä on sekin, että jos katsottiin noita luottamuslukuja, niin Suomessa itse asiassa ihmiset luottaa tosi paljon kollegoihin, eli työkavereihin, että kaikki tekee sen, mitä lupaa, niin se myös tuo semmoista velvollisuuden tunnetta, että mun täytyy niin kuin nyt tehdä, koska mun tiimi luottaa siihen. Ja mä luulen kanssa, että työntekijät on itse asiassa paljon velvollisuudentuntoisempia kuin me kuvitellaan, että se kontrollin tarve niin kuin on paljon vähäisempi kuin mitä ehkä on niin kuin kuviteltu. Niin mun mielestä just yksi tämmöisen ajankäytönhallinnan ongelma tulee siitä, että meillä on asenteellisesti vielä semmoinen, että me ikään kuin lusmuillaan, kun ei olla siellä konttorilla. Ja aina tekee töitä, kun on konttorilla ja näkyy siellä tai toimistossa, riippumatta siitä, tehdäänkö me oikeasti ja millä tavalla me keskitytään niihin työtehtäviin. Että paljon vaaditaan semmoista asenteellista muutosta ja mun mielestä nimenomaan tietotyössä se kontrolli, sitä tarvitaan silloin, jos ei osata asettaa tavoitteita eikä sopia siitä, mitä pitäisi saada aikaiseksi ja mitä tehdään. Sen jälkeen, jos siitä päästään, jos tätä voidaan kehittää, niin jokaisen työntekijän, mutta johtamisen puolelta erityisesti, että mitä tehdään ja mihinkä aikatauluun, niin ei mitään kontrollia mun mielestä tarvita. Joku voi tehdä tehokkaasti yhden päivän aikana sen, mitä joku toinen voi tehdä 2 päivää, ja itse voi silloin suunnitella sen ajankäyttönsä, ja silloin musta se lisää myös sitä työhyvinvointia, mutta myös sitä tuottavuutta. Muutamia vuosia sitten kävin keskustelu HR-ihmisten kanssa ja ne oli niin kuin vähän sitä mieltä vielä silloin, että kyllä se siellä työyhteisössä on vähän hankalaa, kun toiset tekee sitä etätyötä. Että jos vaikka sattumalta sitten se etätyöpäivä osuu sellaiseen päivään, että on kaunis aurinkoinen kesäpäivä, niin kukaan ei oikeasti toimistolla usko, että se ihminen, joka tekee etätöitä, olisi töissä, vaan se onkin ehkä lähtenyt mökille päivää aikaisemmin tai se on rannalla tai jotain muuta. Ja sehän on sillä lailla hassu ajatus, koska entä jos se ihminen onkin laskenut, että se on pitääkin sen päivän, että se on tehnytkin tuplapäivän seuraavan tai edellisenä päivänä ja niin kuin ottaa tavallaan sen sisään sillä tavalla, niin meillähän pitäisi olla ihan yhdentekevää, että missä se viettää sen etäpäivänsä ja tekemällä mitä, kunhan ne asiat saadaan tehtyä. Mutta jotenkin semmoinen asenne on vielä ja tuossa meidän tutkimuksessa huomasi sen, että kyllä siinä vielä sellaista pientä asennetta on, että jos miettii niin kuin ylenemistä tai tämän kaltaisia asioita, niin vähän siihen suhtaudutaan epäluuloisesti, että jos se tyyppi ei hirveästi käy tuon konttorilla, vaan on aika paljon niin kuin poissa. Että onkohan se nyt sitoutunut tähän organisaatioonkaan ja tämän kaltaisia. Että näettekö te tämmöisessä niin kuin asennemuutosta, onko se tapahtunut mihin suuntaan ja mihin se on ehkä menossa? No, muistan esimerkiksi viime kesältä muutamat kaverit postailivat Facebookiin ja Twitteriin viestejä, joissa tekee töitä laiturin nokassa, ottaa niin kuin
kuvia varpaistaan siellä laiturilla aurinkoisella päivänä, niin kyllä siinä vähän kateus iskee, että vitsit, että toi tekee töitä tuolla, mutta kyllä ne varmaan ihan oikeasti duunissa oli. Et tietysti se kateus siinä on ihan ymmärrettävää, että jos on kaunis kevätpäivä, mutta ihan varmasti ne ihmiset tekee samalla tavalla töitä sitten vaikka yöllä. Et musta ainakin itsestä tuntuu siltä, että joskus ihan yöaikaan on paljon tehokkaampi ja sit päivällä voisikin vähän lusmuilla siellä laiturilla. Kyllä voi ehkä allekirjoittaa tuon tahdon asian, mikä tuossa oli, että kun opiskelun osassa on tehnyt töitä ja sitten on ollut hetkiä, kun on pitänyt koulussa, mutta tiennyt, että on niin kuin työtehtävä myös, mikä pitää saada aikaiseksi, niin sitten on sit niin kuin tehnyt sitä kovasti ja saanut sen valmiiksi. Ja sitten on ollut pieni sellainen, että no kai ne tietää, että mä oon niin kuin töissä, vaikka mä en ole vähän paikan päällä. Mutta sitten kun on oman esimiehen kanssa keskustellut, niin ei sillä ollut merkitystä. Että kyllä se on niin kuin pitää sopia itselleen, että nyt mä oon tehnyt tämän homman ja kaikki on tyytyväisiä. Niin mun mielestä kysymys on ennen kaikkea sit meidän omista asenteista ja aika paljon on sitä, että juuri tulee sellainen kateus, että jollakin on parempat olosuhteet tai on voinut järjestää jossain laiturinokassa ja aurinko paistaa, kun jokainen meistä voisi ajatella sitä, että miten me itse kukin voidaan järjestää niitä asioita. Tai ajatella, että kysymys on siitä, että miten me mielletään, kuka on hyvä työntekijä. Että vielä tänä päivänä ja enemmän aikaisemmin hyvä työntekijä oli se, että jos johtaja kulmahuoneessa istuu 9 asti ja valot palaa siellä, niin hyvä työntekijä ei lähde aikaisemmin pois ennen kuin johtajakaan, vaikka siellä ei olisi ollut mitään järjellistä tekemistä. Että siinä mielessä niin kun suurin este kaikille tälle muutokselle ollaan me itse. Et jos kaverilla on kivaa laiturinokassa, niin sen pitäisi olla impulssi siihen, että miettii, että millä tavalla mä järjestän omat työni niin, että minäkin voin tehdä yhtä kivoissa olosuhteissa. Ja se, että pitääkö työnteon olla aina kamalaa, inhottavaa, rasittavaa, se voi olla myös hauskaa. Miten teidän mielestä tietotyön tämmöistä tuottavuutta voisi lisätä? Onko se sitten sitä, että me lisätään vaan vapautta vai onko se jotain muuta? Onko se sitä, että me lisätään aikaa, mistä puhutaan tällä hetkellä paljon, että tehdään niin kuin pidempää työpäivää vai mitä se on? Mä voisin aloittaa sillä tavalla, että kyllä tietotyön tuottavuus lähtee siitä, että tiedetään ne tavoitteet, mitä tehdään ja mihin pyritään. Ja tietenkin, että on kunnolliset välineet. Ja se, että voi hyvällä omalla tunnolla miettiä sitä, että missä sen työn tekee. Eikä tarvi miettiä, että jos mä en nyt ilmesty toimistolla, niin mä oon huono työntekijä. Mutta se vaatii hyvin paljon myös johtamiselta ja siitä, että oikeasti kannustetaan ihmisiä käyttämään niitä mahdollisuuksia, koska mä oon monissa työtehtävissä huomannut myös sen, että jos esimiehenä tai johtajana sovitaan tavoitteista ja sanoo, että sä voit tehdä tämän ihan missä haluat, niin ihmisillä on kauhean vaikea uskoa sitä, että onko tämä ihan oikeasti totta, voinko mä todella tehdä näin. Ja kuinka paljon mun täytyy raportoida, kun se, että työn tulokset kertoo niin kuin siitä, että tehtävä on suoritettu. Ja se, että kykyä niin kuin johtaa itse itseään, että tullaan siihen tilanteeseen, mistä mun mielestä Elina sanoi hyvin, että mikä parantaa tuottavuutta, on se riittävä lepo ja riittävä hyvä ruoka ja myös se, että on muuta elämää kuin vaan tehdä sitä työtä, että me tarvitaan niin kuin keinoja itse kullekin niin kuin kasvaa sen tyyppiseen työhön. Sekä esimiehillä että jokaisella meistä on vastuu. Ja mun mielestä sen aiheen ja työn pitäisi olla sellainen niin innostava, että sä haluat ammentaa sitä lisää. Vähän niin kuin opiskelussakin, että sä opiskelet alaa, joka sua kiinnostaa ja sä haluat opiskella sitä ympäri vuorokauden, niin sama se on työssä. Että kun sulla alkaa työpäivä, on sitten kotona tai työpaikalla, niin sä haluat niin kuin tehdä sitä työtä ja innostua aina uusista näkökulmista, mitä sä löydät siihen itse, niin silloin se on mun mielestä tuottavaa. Mä luulen, että tarvitaan niinku tavallaan sopiva paine, semmoinen joka on niinku kunnianhimoinen asenne siinä koko tiimissä ja työyhteisössä, semmoinen innostunut, joka semmoinen niinku tarttuu, jos on niinku kaikki sun ympärillä on niinku tekemässä jotenkin sitä samaa juttua ja on semmoinen samanlainen näkemys kunnianhimosta ja kaikki rakastaa sitä työtä, niin se mun mielestä se johtaa semmoiseen positiivisen kierteeseen, että nyt on niin kuin hyvä olla täällä ja nämä kaikki pelaa tätä samaa peliä. Ja sitten semmoinen niin kuin antaa ihmisille myöskin niin kuin pelottomuutta. Jos mä kunnioitan mun työkavereita ja mä koen, että mua kunnioitetaan, niin se johtaa semmoiseen niin kuin pelottomuuteen tehdä asioita ja innostukseen mun mielestä.